Äiti ei kyllä tykkää tästä, Ruuteli tuu. Niin, ei kyllä minunkaan äitini, Fantteli. Paras mennä pesulle. Hei, leikittäisikö? Mitä leikkiä? Tykin kuula! Kansas, käyn rintarinnan, katson silmisi niin. Kansas, meen alle pinnan, Kansas, meen taivaisiin. Kansas, käyn yhtä matkaa, Kansas, kokea saan. Jos toinen ei enää jaksakaan jatkaa, toinen taas vie voimallaan. Ystävystä uutta, siispä tiedä en, mitä sainkaan. Mutta jospa mä sanoisinkin vaan oman itseni nyt sun kanssasi. Opetatko tuon minulle? Totta kai. Imetään. Ja ruiskutetaan. Noin. Kuule, hoida sinä ruiskutus. Minulle riittää hyppely. Selvä. Ajattelitko samaa kuin minä? Joo! Pilvijahtia! Fantteli? Niin? Et ole enää mikään vanki.